Tuntuu hyvältä. Tuntuu hyvältä. Mä sanoin mun puolisolle, mä sä et tunnista mua. Mä tuun olemaan niin nättinä, että mä oon sit se, kello on se mekko, että sä et tiedä kuka mä oon. Onneksi sä olet tunnistettavassa roolissa. Jep. Ja sit katsotaan tänne. Tuli aamun isä on tosi kovaa tekemään kaikki kalajuttuja, niin hän on savustanut sinne kalat. Eikä. Sit katsotaan tänne. Siis mulla hävisi mun toi glitterikiinnitysaine. Mä en tajua mihin mä oon sen laittanut. Se on täällä jossain. Mut mä etin sitä varmaan 15 minuuttia. Mä tein tää muuten mulla on. Mä en ymmärrä mihin se hävisi.